Tadaa, ääntä kohti. Tässä tuotannossa kaikki otetaan talteen. Ihan kaikki. Ihan kaikki. Tervetuloa. Emme miltään likaisilta yksityistä. Emme miltään. Ei me miltään. Se on kuulkaas algoritmi. Tässä näin. Ja nyt vieraana Mato Valtonen. Tämä on tosi kiva päästä tähän. Mua jännittää. Sua jännittää? Joo. Niin, tekstarilla tuli jo, että pissat tulee melkein. Ei, mua jännittää se, kun sä oot itse asiassa ensimmäisiä toimittajia, no en ihan täysin voi tämän tyrmättä, mutta joka on oikeasti valmistautunut, kun sä soitit mulle, sä oot lukenut noita teoksia, sulla oli kysymyksiä ja kaikkea tällaista. Niin. Tämä on luettu ja... Tuo on luettu, ja siis sä oot hyvin dokumentoinut sun elämää. Kirjastosta löytyy vielä noiden lisäksi ainakin yksi teos, se Wabbit-kirja. No, Wabbit löytyy, ja sitten on tietysti tämä klassikko Jytinää Eestissä, joka niin on Sleepy Slippers, sieltä alkupään taivalta, täysin levoton kirja, ja sehän oli aikanaan kirjastoista eniten varastettu teos. Saavutus sekin. Mennään kohta tuohon, missä kaikessa sä oot ollut ensimmäisenä Suomessa, mutta nyt nauhoitamme tätä 14.6.23, eli 2 päivää ja 30 vuotta siitä legendaarisesta konsertista Senaatitorilla, mistä on jo kerrottu kaikki mahdollinen. Ja mä oon koko päivän yrittänyt miettiä, että mikä kulma otetaan siihen. Otetaan vaikka se, että eikö se ole ihan uskomatonta, että sinne ei ollut mitään, että sinne vaan siis niin kuin vaelsi jengiä. Siellä oli 70 000, mikä jonkun arvion mukaan. Niin oliko se tämmöinen niin kuin FIBA, että ei osattu ikään kuin, tänä päivänähän siinä olisi niin kuin joku portti ja näin, vaikka se oli vapaa pääsy. Siinä oli tavallaan, se oli Helsingin päivän juhlallisuus. Se lähdettiin niin alun perin suunnittelemaan. Meillä oli silloinen kaupunginjohtaja Kari Rahkamo oli vahvasti mukana tässä. Ja, se on Helsingin päivän tapahtuma ja se pitää olla sellainen pääsymaksuton. Ja niin tietysti sellainen, että se on niin vapaasti, vapaa liikkuvuus. Ja sitten päätettiin kerätä niin paljon sponsorirahaa, että saadaan maksettua se koko lysti. Ja onnistuttiin siinä vielä, mutta oli 70 000. Jotkut arvioivat, siellä oli, mutta sinnehän yritti tulla moninkertainen määrä siihen vielä, niin, kun ei mahtunut sinne enää. Niinpä. Ja ei vessoja. Ei vessoja. Se oli kova. Se klassikko. Mutta siinä tuli sitten sellainen, että jengi, kun etkä sä pystynyt liikkuu. Olihan siellä bajamajoja, mutta 70 000 ihmiselle tarvitsisi olla 30 000 bajamajaa suurin piirtein, että se menisi mukavasti. Niin. Se oli mahdoton ajatus. Niin. Siinä tuli vasta sellainen, että kustaa tähän paikalle sitten ja myös naiset, mä vaan menin sinne kyykkyyn ja se nyt sitten ei kukaan enää oikeastaan välittänyt niin sitä. Se nyt oli sitten, tämä nyt kuuluu tähän juttuun. Niin just. Siellä oli taustajoukoissa, siellä oli Antti Murtoa, siellä oli Heikki Savolaista, eikö ollut Tiitinenkin oopperasta ja nämä käsittämätön määrä siis raitoja. Ja tämä oli vielä ennen siis Pro Toolsia, eli silloin mentiin vielä niin kuin eri raidoille, tai edelleenkin mennään, mutta ne on digitaalisia, niitä voi olla määrättömästi. Aikamoinen tekninen saavutus se on ollut kyllä. Joo, siinähän pojat suunnitteli sitä pitkään ja Antti Murto oli tällä sub-miksaaja, että se ensi miksasi kuoron, se oli siinä lavan vieressä, niin kuin, että miksaajalla oli vaan 4 potikkaa, missä oli koko kuoro eri äänialueet sieltä ja Anna oli ohjannut ne sillä lailla sinne kanavoinut. Kyllä, kaikki kunnia heille. Sen voisit kertoa se eka harjoitus siellä Moskovassa. Se on musta tuossa kirjassa niin hieno hetki. Eli pieni krapula oli. Ja te menitte sinne, te ette oikein niinku tiennyt, että mitä siinä vielä niinku tarkalleen tehdään, mikä varmaan on usein tunne, kun vedäjälle menee. Mutta sitä tuli vähän yllätyksenä, että pääsitte ihan siihen kuoroharjoitukseen ja menitte sinne ja he alkoivat laulamaan. Joo, ja sitten se oli se isoin yllätys, oli se, kun me luultiin, että niin kuin, jos heillä oli sellainen teatteri, se oma teatteri, missä heidän oma tilansa, missä he sitten harjoittelivat. Että mehän oletettiin tietysti, että ne on siellä lavalla ja me ollaan katsomossa. Mutta sitten kun meidät ohjataan sinne, niin se olikin päinvastoin. Nehän tietysti yli 100 ukkoa, niin nehän istui niillä penkeillä ja meidät laitettiin siihen lavalle. Sitten sä menet siihen, että apua. Mm. Ja sitten
me oltiin siellä lavalla ja sitten lavan etureunassa oli kapellimestari. Me oltiin sitten niin kapellimestari selän takana suoraan siinä ja sitten ja oikeasti oli kankkunen, kun me oltiin sitten juhlittu sitä, että me saadaan ne mukaan. Me oltiin edellisen päivän sovittu, että ne lähtee normaalit mukaan. Ruokajuomat. Normaalit ruokajuomat. Niin. Sitten kun me mennään siihen pöytään, siellä on laitettu vielä, siinä oli vodkaa ja siinä oli näitä venäläisen tyyli, näitä chakuska-paloja, siinä oli metwurstia ja juustopaloja ja vodkaa sitten. Ja istahat siihen ja sitten niin apua, että aika jännä tilanne. Ja sitten ne alkoi laulaa. Muistatko biisin? En mä muista niitä enää. Se meni, se oli sellaista sumua niin se koko juttu, mutta sit niin se meni niin, sä oot niin edessä ja ne laulaa niin sulle. Koko kuoro laulaa sulle. Niin se meni niin läpi, että se oli niin välittömästi. Kaikki alkoi itkeä. Siellä oli kaikki. Atte Blomit ja ketä veto oli siinä istuvassa. Kaikki alkaa itkeä niin saman tien ja sitten ne huomasi sen. Että nyt tuli vaikutus. Just. Ja sitten ne alkoi vetää vielä kovempaa. Just. Ihan vaan, niin tiedät, että kiusataan noita nyt oikein kunnolla. Ja ihan lohdutonta. Kaikki tunteet vello sisällä. Silleen, ettei pysty kätkemään. Ei mitään mahdollisuutta. Mutta sitten kun ne huomasivat, että ne niin mursivat meidät tavallaan, niin se olikin se, mistä alkoi ystävyys. Just. Se oli saman tien oltiin kavereita. Joo. Että noi on meidän jengiä. Kyllä, kyllä. Eikä ole yhtään liioteltua sanoa, niin kuin tuossa kirjassa, en muista oikein sinä vai joku arvioi, että jonkinlainen viimeinen niitti siihen niin kuin kylmään sotaan päättyi sen konsertin myötä. Vaikka siis Neuvostoliitto oli romahtanut ja Suomi oli matkalla kohti Euroopan unionia, olisi päässyt NATOonkin silloin, jos oltaisiin haluttu, mutta että se oli aika iso juttu. Joo, oli sitä niin kuin ulkomaalaiset lehdet kirjoitti, että kylmä sota ei tosiaan kaatunut Berliinin muurin kaatumiseen, vaan se kaatui tuossa Senaatin torilla. Niin. Siihen loppui kylmä sota. Niin. Että sitä ei itse tarvinnut arvioida. Maailma oli musta silloin niin kuin tosi mielenkiintoinen, että siinä oli sellaista toivoa ihmiskunnan puolesta, että tästä saattaa tulla jotain kivempaa tästä elämästä vielä, että nyt alkaisi niin kuin venäläisten kanssa alkaisi toimia tämä juttu, aivan mahtava maa tuossa vieressä, niin kuin tosi iso maa, että aletaan niiden kanssa tekee kaikkea kivaa juttua. Ja sitten Kiina niin kuin aukesi jollain lailla mukavasti siinä kanssa, siellä oli joskus turistimatkoja teki sen, että tämä on ihan nastaa. Ja nimenomaan. Niin sillä tuntuu sellainen united, että tästä tulee jotain. Nämä kaikki on niin kuin huomaa, että yhdessä onkin paljon kivempaa tehdä, mutta sitten tapahtui jotain. Sitten tapahtui kaikenlaista, joo, kyllä, muistan tuon ajan. Aina lievästi hyvän tuulinen Boris Jeltsin, eli Kekkulissa, niin. ja Clintonkin tuli siinä niinä vuosina kuvioihin. Joo, se oli hyvä aikaa, vaikka olikin lama. No, jos pompataan tähän hetkeen, niin mitä arvioit, kauanko menee ennen kuin minkälaista yhteistyötä Venäjän kanssa tehdään? Yleensähän kulttuuriyhteistyö on yksi ensimmäisiä niin kuin tragedian jälkeen. Mä muistan, että Saksaankin meni moni juutalainen kapellimestari johtamaan orkestereita ei niin kovin monta vuotta toisen maailmansodan jälkeen ja niin päin pois. Nyt kaikki on seis ymmärrettävistä syistä, mutta mikä sun arvio on? No, kyllähän meillä on kokemusta tässä, että mun isoisä, sun isovanhempia siellä on taatusti ollut tappelemassa, niin sitten kun se loppui se 40-luvulla nämä sotatoimet, niin aika kauan se oli se ryssäviha, jos tällaista sanaa saa käyttää, että se oli silloin, että se ei ihan heti loppunut. Kymmeniä vuosia. Kymmeniä, että helposti meni se 50 vuotta siinä. Joo. Niin, kyllä, ja nythän on vielä sellainen, että mä en tiedä, mitä se tulee vaikuttaa, kun nythän kaikki jää muistiin. Eli toi Interfucking.net tekee sen, että sä voit kaivaa kaiken aina uudestaan esiin sitten. Joo, jokaisen lausunnon. Kun alkaa helpottaa jossain 50-100 vuoden päästä, jos alkaa. Niin joku kaivaa taas jonkun tweetin. Tuossa tulee. Helposti, että noi sanottiin silloin ja noi sanottiin tällöin ja tuolla oli tollainen ilme siinä kohtaa. Niin just joo, mutta tällä hetkellä ei voisi ajatellakaan, että kutsuisi jonkun kuoron sieltä, eikä pitkään aikaan.
todella. Joo, kyllä mä oon sen ikäinen, että kyllä mä jo tiedän, että tässä elämässä en tule enää käymään Venäjän puolella. Niin, kun ei monet edes uskalla mennä sinne, kun niin. ei tiedä, mitä tapahtuu. Hei, mulla on tässä lista tapahtumista sun elämässä. Sä voit korjata, jos menee ihan pieleen, mutta mun mielestä sä oot ollut ensimmäisenä näissä seuraavissa tapahtumissa. Teillä oli ensimmäinen parodia rock-yhtye, jonka mä ainakin tiedän. Sä olit ensimmäisessä rock-paikallisradiossa töissä yksi sen kuuluvimmista hahmoista Saken kanssa, Sake Järvenpään kanssa, jossa teillä oli ensimmäinen tämmöinen komedia-parodia-radio-ohjelma. Sitten äsken mainittu konsertti oli ensimmäinen bändin ja elokuvaohjaajan yhteisprojekti. En ole kuullut, että joku olisi aiemmin tehnyt Suomessa. Sitten kun päästään tässä haastattelussa, juttelussa enemmän, niin päästään ensimmäiseen mobiilisovellutukseen. Siis ensimmäiseen sellaiseen, joka näihin tuli. Niin, matkapuhelinpalveluun. Matkapuhelinpalveluun. Ja myös ensimmäinen rokkari Vuoristoradan jarrumiehenä ja sitten vielä ensimmäinen tai ensimmäisten joukossa oleva puhuja, joka tekee puhujakeikkaa firmalle. Ei tämä nyt varmaan ihan metsästä ole kaivettu, tämä ensimmäisten asioiden lista. Niin. En kiistä. Et kiistä. Hyvä niin. No rämmitään tota reittiä läpi. Mulla on tämmöinen teoria, jonka heitän tähän näin, ja se koskee rokin salonkikelvottomuutta Suomessa. Nyt kun minäkin olen työskennellyt Ruotsissa viime vuosina, niin olen huomannut, että ei se loppujen lopuksi niin erilainen maa kuin Suomi ole. Mutta jos pompataan 60-, 70-, 80-luvulle, niin silloin kevyt musiikki nousi Ruotsissa salonkikelpoiseksi tosi nopeasti. Monika Zetterlund teki yhteistyötä Bill Evansin kanssa ja tietenkin ABBA voitti Euroviisut. Ja näin siitä tuli juttu jo varhaisessa vaiheessa. No sitten Suomessa, kun alkoi kevyt musiikki nousemaan sen iänaikaisen klassisen rinnalle vihdoinkin, niin siellä oli tämmöisiä hahmoja kuin Emma Numminen, Sleepy Sleepers, Junnu Vainio, Irvin Goodman, Hassisen kone, Eppu Normaali ja musta tuntuu, että niin kun kaikki nämä bändit reagoi siihen Suomeen, millainen se oli, eli sääntö Suomi ja niin kun on ikävää, pidetään ikävää. Mutta se oli vähän semmoinen umpikuja, koska tuntui, että niin kun siltä puolelta vinoillaan valtiovallalle ja valtiovalta ei taas sitten tykkää rokkareista, josta sulla on monia storeja muun muassa kahnauksista Lahden poliisin ja muidenkin poliisien kanssa, niin onko tämä sun mielestä niin kuin vedenpitävä teoria, että se oli niin kuin vaikeaa aikaa, että vähän niin kuin te vastaan yhteiskunta? Menihän se niin, Suomen koko tämän poliittisen elämän ja päättäjien ja aika ison kansanosankin arvot oli aika sellaiset, katsotaan noin, että mulla on sellainen vähän käsitys, että Suomi oli siihen aikaan niin kuin hometalo, jossa kaikki asu, ja hometalossa kuka asuu, niin sehän tottuu siihen hajuun itse, se ei enää huomaa sitä. Mutta sitten kun joku tulee kylään, niin se kyllä haistaa se, että täällä on jotain outoa tässä jutussa. Just. Ja, mutta sitten oli näitä juurikin luettelemisen artisteja, jotka avasi sillä tullakolta sellaisia pieniä luukkuja. Niin. Että siellä vähän alkoi ilman virtaamaan. Sehän siinä oli niinku kapinointi sitä sellaista ahdasta ajattelua vastaan ja tosi sääntö Suomi. Mm. Siinä on tietysti omat puolensa ollut, että Kekkoslandia-sanaa ollaan käytetty monta kertaa tässä, mutta edelleenkin erilaisia teorioita, että oliko ne oikeassa vai väärässä, että meidän täytyy muistaa, että ainakin minun mielestä mulla on oltu aika monta kertaa niin kuin näin lähellä, ja nyt kukaan ei näe, että tämällä pidän sormia, niin, että on ihan pikkusen ilmaa välissä, niin. Että näin lähellä, ettei me puhuttaisi Venäjää täällä nyt. Se on aika monta kertaa ollut, ja silloiset poliitikot niin kuin luovi jotenkin sillä lailla, sitä vähän nöyristeltiin sinne aika paljon sinne suuntaan, ei pyllistetty koskaan vahingossakaan, että
mutta kyllä saatiin pitää itsenäisyytemme. Kyllä. Joka on niin kuin, että oli mitä tahansa, mutta jotain on mennyt oikein. Niin. Että me ollaan tällä hetkellä maailman vapain maa, me ollaan maailman vakain maa. Onnellisin. Onnellisin niin. Ja kaikkia niin. Tällaisia. Tieto, joka masentaa niin, monia. Niin. Et, mitä se olikaan, että se oli ehkä se aika vaan piti käydä läpi, mutta sehän oli sitten meille aikalaisille, ketkä siellä, eli niin kuin rock'n'rolli tuli, se rock'n'roll oli se, mikä niin kuin avasi nuorisolle ajattelun. Kyllä. Että ennen rock'n'rollin tuloa, niin sähän olit lapsi ja sitten sä menit töihin. Joo. Sitten tuli rock'n'roll. Niin. Hei, meillähän on ajatuksia. Ja me uskalletaan sanoa niitä ääneen. Me uskalletaan valita meidän pukeutumistyylit, meidän olemukset ja muuta. Ja aika räväkästi ja sitten lähti, kun lähti kaikki Beatlesit ja Hoot. Ja kyllä. Nämä lähti sieltä jylläämään oikein urakalla, niin kaikkihan muuttui. Kaikki muuttui niin kuin täydellisesti. Kyllä. Siinä todella oli sukupolvien välinen kuilu, koska vanhemmat olivat olleet toisen maailmansodan niin kuin aikalaisia. Ja sitten yhtäkkiä pukeudutaan hipeiksi ja kuudellaan epäilyttävää musiikkia. Niin se oli iso harppaus. Joo, ja sitten silloinhan vielä niin kuin aika isolla osalla näistä sen ajan vanhemmista, niin niiden musiikki käsitti 20 biisiä. Mm-hmm. Se oli niinku musiikki. Niin. Hei ja ruusut, tulipunaiset. Ja kaikissa oli haitari. Ja just ne tanssimaan ne biisit pitää kuulla ja niinpä. Muille ei ole mitään just. Merkitystä. Ja sitten yhtäkkiä kaikki muuttui ihan erilaiseksi. Valtiovallalla tai paikallisilla järjestystahoilla oli omat keinonsa niin kuin kammeta teitä. Kerro huviverosta. Se tuntuu tänä päivänä niin kuin ihan käsittämättömältä. Joo, sehän, eikö se ollut joskus kieltolain aikaa säädetty tällä huvivero? Eli niin. Jokaisesta pääsylipusta meni aika iso prosenttiosuus valtiolle verona. Niin. Ja pääsylipputhan piti hakea silloin postista. Joo. Se järjesti tapahtumansa, että pääsylipustapostista niin, että sä maksat sen huviveron ens. Siinä jos se on vaikka 10 lippu ja sä maksat 20% huviveroa, niin sä maksat 2 markkaa niin kuin etukäteen jokaisesta lipusta. Ja sitten kun mitä palautat, työt ne tyhjät kannat takaisin, näin paljon jäi myymättä, niin sä saat sitten takaisin osuutes. Mutta sehän jäi sitten, ja se ideahan oli vissiin alun perin taisi olla se, että nyt ei ole mitään syytä juhlia. Niin. Että nyt on niin kova jälleenrakentamisen aika, ja että kaikki kieltolait ja mitä siellä oli. Niin se on huvilupa. Niin, että se on huvilupa. Että jos sä järjestät, sun pitää maksaa vero siitä, ja sitten se vaan jäi. Ja sehän oli sitten niinku meidän kaikkien aikalaisten tuloista niin. Meni ensi jo veroa 20% valtiolle kaikesta siitä perustulosta jo päältä niin. Ennen kuin alettiin verottaa sun varsinaista palkkaa siitä. Jos sai ylipäätään sen luvan järjestää se tapahtuma. Niin, että sellaisia oli, niinku se oli aika ahdasta, mutta sitten myös oli huvilupa. Niin. Niin. Joka piti hakea, jos se järjesti tapahtumansa, piti hakea huvilupa. Ja silloinhan se haettiin poliisiasemalta tai nimismieheltä tai just. Mistä se haettiinkin. Ja ne määritteli ehdot, millä sä saat järjestää tapahtuman. Ja nyt on helppo naurahtaa tälle, mutta ei varmaan naurattanut silloin. Joo, ja sehän oli sitten yksi ase, kun, niin. Kun Slippersilläkin tuli kahnauksia sitten poliisin kanssa. Mm. Siis ihan siitä, että he eivät pitäneet meistä niin. Siitä syystä. Niin nehän sitten laittovat tällaisia ympäri maan nimismiehelle ketjuja, että jos Slippers on esiintymässä, niin silloin ei myönnetä huvilupaa. Jolloin te teitte eri nimellä. Niin, no me tehtiin sitten eri nimillä keikkoja tuolla kyllä. Jonkin aikaa. Ja bussissakin taisi lukea Matti ja Teppo. No sekin oli yksi Lapin kierto, kirjoitettiin Matti ja Teppo sinne päälle. Saitte olla rauhassa. Joo, ne vei kilvet meiltä bussista, niin laitettiin talvella, jäädytettiin niin lumella ja muulla. Niin päällä kirjoitettiin Matti ja Teppo ja niin tehtiin just. Lapin kiertua sitten ilman kilpiä. Tämä on tämmöistä niin kuin paikallista kiusaamista, mutta sitten nämä niin kuin radiosoittokielto, jotkut, se lista, se tuntuu
vielä käsittämättömämmältä, että Yleisradio, teidänkin raitoja oli siellä. Joo, ei meidän levyt soinut Yleisradiossa, ne oli soittokiellossa siellä, ja sama rahaautomaattiyhdistys, millä oli jukeboksit. Sillä oli sellainen ihmiset, jukeboks. Jukeboks, maksoit, maksoit, laitit kolikon sisään, sait kuunnella biisin baarissa. Niin se levyt, pitäisi tulla takaisin. Meidän levyt poistettiin niistä. Käsittämätöntä. Hei, mitkä oli sliippareiden esikuvat? Muistatko sä yhtään tällä, oliko se vaan siis niin kuin, että te poimitte sieltä täältä popkulttuurista? Niin kun... se eka show oli tehdä tällä Shanana-tyyppinen. Niin. Shanana oli tällä Woodstockissa muun muassa esiintynyt yhtyö, joka oli vähän niin kuin glamouria ja glitteriä. Joo. Ja ollut rock'n'rollia. Joo. Ne osas laulaa, ne laulu moni äänestä, me ei osattu sitä, mutta se oli se eka idea, mutta sitten siellä niin kuunneltiin kaikkea Frank Zappaa ja kaikkia tällaista pikkusen rososempaa tavaraa. Niin. Rolling Stones oli tietysti meille, kun siinä oli sellaista pientä kapinaa olemassa. Niin, olevina. Eikä aina niin pientäkään. Niin. Joo. Okei. Ja sitten oli näitä niin kuin parodiaosuuksia sinulla muun muassa tangolaulaja Eino Körn. Tuliko muuten koskaan Eino Kröniltä mitään kommenttia siihen? Ei kuultu ainakaan mitään. Että. Kyllähän se fiksut ihmiset, nehän, että jos joku vaikka imitoi sua, niin sehän täytyy ottaa vähän niin kuin kunnianosoituksen, että mä oon jotain, että niin, mua imitoidaankin oikein. Niin. Ja Matti ja Teppokin nousi teidän kanssa sitten vihdoin lavalle. Joo, ne tuli oikein. Ehkä hieman epäröiden, mutta eikö se ollut kova sukseen se keikka? Se oli jossain siis rockfestarilla. Provinssissa. Niin. Joo. Se oli siis mehän tehtiin Matti ja Teppo biisejä ihan kieliposkessa, koko LP-linen sitten niin. Väännettiin niitä. Ja se on meidän kaikki aikojen myydyin levy. Älä nyt! Näin on, mutta sitten sain houkuteltua. Matti ja Teppo, kun oli liikkuvat jossain alueelle, tulkaa käymään meidän setissä ja tehtiin niin, että me vedetään ensin koko biisin naisten ummapuvut päällä, niitä lauletaan Matti ja Teppon biisiä. Viimeinen biisi on Kaiken takana on nainen. Niin. Ja soolon jälkeen tulee oikeat Matti ja Teppo ja laulaa sen viimeisen säkeistä. Ja se mä muistan aina, kun sä näet, kun yleisö hajoaa sun edessä. Siis ne menee paskaksi koko yleisö. Se oli sellainen ihan mieletön kokemus nähdä, mitä siinä tapahtui. Tämä ei ole todellista. Ihan paskaksi. Niin. Nuorta jengiä, mutta varmasti tiesivät vanhempiensa levyhyllystä Matti ja Teppo. Matilla Teppolla oli mielestäni sellainen pikkunen se suosion, että se oli pikkusen lähti kartumaan alaspäin, niin siitä sai hirveän pumtsin taas. Just. Ja niistä tuli ikisuosittuja kyllä saman tien. No, joita he edelleen ovat ja saivat kyllä, viime vuonna Portion Boys -yhtyöltä vielä tämmöisen toisen samanlaisen boostin. Näin se menee. Pompataan tuohon Radio Cityn alkuaikoihin. Eli tästä on minullakin niin kuin vahvat muistikuvat. Minä kuuntelin nuorena Pullakuskit -ohjelmaa. Siis jostain niin kuin kun niihin Sony Walkmaneihin tuli aika nopeasti, kun se oli aluksi vaan C-kasetti, mutta siihen tuli radio, niin mä kuuntelin siis välitunnilla, joskus tunnillakin niitä. Se oli mieletön. Ja siis luin sun kirjasta, että Työnantajien liitosta niin kuin vaadittiin muuttamaan sen ohjelman niin kuin lähetysaika, joo, kun jengi vaan kuuntelee sitä. Se on aika, tämä on aika niin kuin voimakas ohjelma. Joo, jengi lintsasi koulusta ja työpaikoilta. Että se oli tiistaina 10:00 oli aina se ohjelma 3 tuntia. Niin. Helvetin pitkä kakku vetää suoraan lähetystä, siis näin jälkeenpäin ajatellen. Näin se meni ihan humauksessa, niin, kun alkoi vetää vaan. Mutta. Niin just. No mistä te löysitte esimerkiksi Ruonansuun, joka oli tosi nuori silloin? Kuosmasen Saku meille kertoi, että tuolla on nyt oikeasti kova imitaattori, vetää veskuun tosi hienosti se. Ja yhitettiin sitten, Jope oli niin kuin ihan uusi nimi, Kemis, ja ihan, niin, ihan tulokas sitten niin, koko jutussa. Niin sitten, joo, se oli meidän Sleepy Slippers-fani, niin se oli helppoa sitten, että Jope tuli sitä avusta, kun hänen puhelimella soitettiin hänelle määrättyyn aikaa. Joo. Ja katsottiin niin kuin lehdistä, Mauno Koivisto tehnyt sitä ja tätä, ja soitetaan
Jopelle, joka sitten Mauno Koivistona niin vastaa meille muka puhelimeen. Niin. Aina siellä oli eri hahmoja. Niin. Ja sitten Jope on, se oli niin nopea päästään. Se oli siis ihan käsittämätön niin. Siinä, että miten nopea se oli päästään keksimään niitä juttuja. Just. Se tuli ihan, se oli tosi kova juttu. Se oli kova juttu. Ja siis tämä uskomatonta, että mäkin olen saattanut viime viikolla nähdä jonkun esityksen tai oopperan, mistä mä enää muista mitään, mutta mä muistan vieläkin osioita siitä ohjelmasta. Mä muistan viikon taidepaukkutunnarin, joka oli semmoinen käsittämätön pimputus, jota lainasin ensimmäiseen pianokonserttoon muuten. Ja sit mä muistan tämän Eila Torvela nopeutettu levysoitto ja sit mä muistan tietenkin Kuosmasen vitsit, Ruonan suut ja Vänällä oli jotain hahmoja siinä. Silloin oli useampia hahmoja. Yksi oli muun muassa pulituuri huumori, joo, jossa se oli puliukko, joka kertoo vitsiä. Se oli tollaista. Mistä se on mitään selvää? Niin. Ei yhteydestä sanasta ei saa selvää, niin. Mutta se veti sen niin voimakkaasti, että se kerroi jopa oksensi keskeisen jutun. Siltä meni niin syvälle siihen asiaan. Siltä tuli yrjät siihen keskeisen niin. Jutun. Oliko joku juttu, joka meni niin kuin överiksi jopa tuossa pullakuskit-kontekstissa? Tuliks joku no semmoinen? No ketkä valitti, oli kun mehän karavaanareita moitittiin sitten hyvin vahvasti. Niin. Ja se aika oli sellaista, että keikkabussilla, jossa ei ole paljon tehoja, kun sä lähdet tuolle, sun eteen tuli asuntovaunu. Niin. Ja siihen aikaan ne autot, millä vedettiin, kun ei niissä ollut mitään tehoja. Niin. Ylämäet mennään 30 ja sitten sä et pääse ohi niistä ja me vihaa. Ennen ohituskaistoja. Niin, joo. Ei ollut mitään ohituskaistoja ei ollutkaan, niin, eikä ollut moottoriteitä eikä muuta, niin me vihattiin niitä. No niillä annettiin sitten kyytiä niin kusenhajuisista lasikuitukopeista ja sitten sieltä joku karavaanariliitto otti sitten joskus yhteyttä, että he voisitteko te jo lopettaa? Niin. Ei voida. Se oli vaan jalastettiin lisää löylyä. Niin. Joo. Tämä on huvittavaa. Tässä on nyt, mulla on itselläni nykyään matkailuauto. Näin se menee. Minkälaisessa ajassa semmoinen niin kuin yksi lähetys laitettiin kasaan? Siis oliko se niin kuin ympäri viikon duunia vai oliko se joku maanantai-illan paniikki? Ei, siis se oli sunnuntai-iltaisin. Mulla oli Sony Walkman Professional kasettinauhuri. Joo. Ja sunnuntai tai maanantai-iltaisin tai jopa viikonloppunakin niin. Saattoi olla se mukana ja sitten menet jonkun kavereiden kanssa ravintolapöydässä mikki auki vaan ja alat lässyttelää. Siinä tuli jotain juttuja. Okei. Okay. Että niitä taltioitiin, mutta sitten kaikki muu tapahtui aika siinä. Eli päivän lehti auki. Joo. Ja siitä alat vetää juttuja sitten. Just. Meillä oli se, niin se rakenne oli, että tohon aikaan soitetaan Kuosmoselle, tohon aikaan soitetaan Ruonan suulle ja tohon aikaan soitetaan Vänälle. Ja ne oli niin jotenkin sellaista, tossa on Eila Torvela. Niin sellainen rakenne. Sakke yleensä valitsi biisit, koska silloin oli kaikki levyt. Edelleenkin mä vein joskus sille munkin noin vinyylit kaikki, että siinä on niin kuin, ne on sinne jäänyt perkele, mutta ne en ole pyytänyt takaisin. Niin. Mutta se toi levylista tuossa ja tuossa on noin ja sitten aletaan pälpättää. Mutta ne jututhan ihan paskoja niin kuin näin jälkikäteen. Et ne oli niin siinä hetkessä, niin. Että jos Postin pääjohtaja Pekka Vennamosta nyt kerrotaan tässä, että soitettaisiin sulle se vitsi jostain sieltä. Niin. Aiku hauska, eikö olekin kiva. Niin. Mehän yritettiin joku sellainen CD-aikaan yritettiin tehdä tällainen best of niin, niistä jutuista, niin ei kestä aikaa. Niin, ei se on ehkä radion yhtään. Kohtalo. Joo, ne ei kestänyt yhtään, niin siellä ei ollut mitään sellaista aikaa kestävän. Ne oli ihan niin kuin siinä hetkessä kiinni. Just, samoin käy usein teatteriesitykselle, joka on pyörinyt niin kuin tossa ja sitten se yritetään lämmittää vuosien. Siinä on jotain, että se ei vaan toimi. Muista sellaisenkin, sellaisen spiikin, että jompikumpi sinä tai Sakke laitoitte, että tämmöisen niin kuin, että teille lähetetään tänne Radio City omituisia nauhoja ja sitten laitoitte sen soimaan ja siellä oli joku käsittämätön biisi, joka kertoi jostain vesipisarasta. Siis niin kuin, ei mitään järkeä ja se oli sen ohjelman musta suurin koukku, että
Joo, hienoa. Oliko te kuullut jotain vastaavaa Jenkeissä? Ihan siinä vaan keksittiin. Niin, joo. Että se oli se, mistä mä oon niin Sleepy Sleepersille ollut kiitollinen, että mä ajauduin siihen kakarana. Mm. Ja siihen, että me oltiin ne valtakunnan hullut, jotka sai tehdä kaikkea älytöntä. Joo. Ja se aina tuli vaan plussaksi bändille. Mitä hullumpi olit, sitä enemmän liput myi. Niin jäi siitä ajasta sellainen, että niin kuin, tämä on isoja sanoa, mutta luovuudessa niin kuin jäi luukut auki. Että asioita voi tehdä. Niin. Sen kun alat vaan tekee. Niinpä. Että älä mieti liikaa. Niin. Että jos sä mitä tahansa mietit, niin kuin, alat miettiä enemmän ja enemmän, että kannattaako tehdä, niin varmasti löydät syyt, miksi ei kannata tehdä. Ja tänä päivänä pitää miettiä jokaista lausetta, joka niin, sanoo. Niin. Silloin ei mietitty. Ei silloin mietitty. Ja kyllä mä edelleenkin niin kuin, on aika helposti niin kuin, alan jotain tekemään, kun tulee mieleen. Niin. Hyvä. Hyvä, että se on kantanut. Hei, meistä hirveän harva on ollut Aki Kaurismäen kanssa leffan käsikirjoitussessiossa, niin kerro vähän, millaista se oli. Tuossa sun kirjassa mainitsit Sirpale Saare ja Kostean pitkän lounaan. Ai niin, tämä oli tämä Leningrad Cowboys Go America. Niin, mutta onko se siis totta, että te käsikirjoititte koko leffan siinä sessiossa? Kyllä, me mentiin tosiaan siihen. Sinä, Sakka ja Aki. Minä, Sakki ja Aki oltiin siinä, että nyt tehdään käsikirjoitus. Joo. Että ollaan lähes Amerikkaa kuvaamaan, että nyt täytyy tehdä käsikirjoitus. Mm. Ja sitten meillä oli mukana sellainen 200 vuotta vanha toi Amerikan kartta. Tietenkin, joo. Sellainen joku se historiallinen. Joo. Ja sitten tehtiin sellainen suunnitelma, että aina kun tulee idea, niin laitetaan ruksi, niin kuin, että jonkun kaupungin kohdalta, missä tehdään jotain, tuossa on ruksi. Että, niin. Ja sitten juotiin hyvin vahvasti ja hyvin monipuolisesti siinä ja syötiinkin kaikenlaista. Ja oli kaunis kesäpäivä, oltiin siinä kalliolla, ihmeteltiin ja naurettiin maailmakuntoon. Sitten hyvä, nyt meillä on käsikirjoitus. Niin. Kaikki ideoita oli loputtomasti. Niin. No sitten tulee muutama päivä menee eteenpäin ja aletaanpas nyt laittaa vaikka paperille näitä ja kartta levälle ja pöydälle. Mitäs ne ideat oli? Tuossa on yksi ruksi New York, yksi ruksi on New Orleans ja yksi ruksi on Meksikon puolella. Siinä oli kaikki merkinnät. Just. Ja kukaan ei muistanut, mitä ne ruksit oli. Ei siis vaikka kuinka, ei niinku mitään aavistusta. Joo. Sillä mentiin, se reitti me mentiin. Niin, sitten. Niin, joo. Tämmöistä, joo siis Akin leffathan ei hirveän monta liuskaa sitä käsikirjoitusta niin. Olla, on niin kuin loppujen lopuksi. Muistatko, kuka keksi lainin, jonka muistaakseni Heppi Keskinen sanoo siinä elokuvassa, että I've heard you always get killed when you go to America. Kyllä se on Akia varmaan toi. Se on musta loistavaa. Loistava. Se taitaa olla lentokoneessa. Joo, lentokoneessa. I heard you always get killed. Loistavaa. Se oli hieno elokuva. Tuliko se muuten ennen siis Total Balalaika Showta? Joo, tuli. Vähän ennen. Niin. Joo, siis se tuli, oliko se nyt 90 vai 91? Just joo. 90 kyllä. Veikkaisin. Vähän aina jonkun valtavan kalan kanssa siellä loppukohtauksessa jossain joessa. Se on siellä Mississippin suistossa niin. Rämeillä kalan kanssa. Mutta noista vuosista alkoi sitten Leningrad Cowboysiin ulkomaan keikat, joita oli siis paljon. Teillä oli siinä Nokia rinnalla Koffikin kansainvälistyi siinä samalla. Mutta sitten siinä oli, koska epäonnen tapahtumista on, joskus haluaa jutella, niin siis tämä oli minusta niin kuin käsittämätöntä, että major-levyyhtiö, joka teidän tapauksessa oli siis BMG, niin aika pitkälle niin kuin sössi sen koko momentumin. Eli teillä oli keikkoja, hurja suosio, isoja keikkoja, mutta levyyhtiö ei pysynyt perässä. Joo, ja sitten varsinkin kun meillä tuli peräkkäin nämä tällaiset isot jutut, eli ensi Punarmiakuorokonsertti 93 joo. Helsingissä, 94 Berliinissä tehtiin se yhtä iso kuin Helsingissä. Joo. Ja 94 mentiin sitten tuonne MTV Video Music Awardseihin soittamaan. Siellä Rollaret ja Springsteenin välissä vedettiin siitä kysyn seuraavaksi. Punakorjalaisten kanssa.
Ja sitten, no ehkä siihen päästä, mutta se oli siis tosi iso juttu. Joo. Ja sitten oli Leningrad kaupungissa oluet, maailman ensimmäinen niin. Tällä, niin ensimmäisiä tämä olut, mikä on jonkun artistin mukaan brändätty. Että sellaistakaan ei ollut tapahtunut missään. Niin tota, kaikki tällaisia me tarjotaan niin mahdollisuuksia. Niin. Ja kaikki ne puna-armeijan jutut, ihan siis järjettömiä asioita. Niin. Niin kuin maailmalla, miten noterattiin. Niin. Levyyhtiö ei tee mitään. Ja sopimuksesta ei pääse irti. Niin, siis ei, ne ei tehnyt ensimmäistäkään toimenpidettä, mitään, mitä hyödyntäisi ne asiat. Niin. Ja kaikki Japanin kiertueet onnistuneita hienoja, niin ei mitään. Ja se on sellainen, mikä niin kuin, jos jostain jälkikäteen on katkera, niin kuin jossain mielessä se mua harmittaa niin kuin oikeasti, että mitkä mahdollisuudet siinä menetettiin. Oliko tämä Saksan BMG? Saksan BMG, joo. Just. Siellä oli joku nuori jamppa. Niin, siellä laitettiin meidän asioita hoitaa joku vanha DJ, tai siis nuori DJ, niin, siis, mutta niin. Edellisessä elämässä ollut DJ. Joo. Jolla ei ollut mitään käsitystä mistään. Sen näki niin koko aikaa, että tämä on ihan kloppi. Niin. Ihan siis... Että ihan tuosta kadulta otat kenet tahansa hoitaa asioita, että se on niin vastaava. Me just tällaisia järjestäjät, meillä oli Saksassa tällaisia, kun levy tulee ulos, niin levykauppoihin mennään kirjoittaa nimmareita. Ja niin silloin, kun me mennään sinne levykauppaan, niin levykaupan ihmiset sillä että ai jaa, mikä juttu tämä on? Niin että tuu tänne ja David Bowien musiikki soi siellä taustalla. Niin. Ei mitään, jatka vaan. Card full. Card full. Se ei voi pitää paikkansa, mutta laitetaan tuo kamera sinua kuvaamaan. Niin. Joo. Niin, että sellaista ihan niinkö hävettää mennä sinne levykauppaan. Niin. Ja sitten siellä on 5 ihmistä, jotka kukaan ei ole tiennyt, että sinne tulee Leningrad-kaupoissa. Mutta iso nimi Saksassa. Että jos se olisi niinku oikein tehty, niin se olisi ollut katutukossa. Niinpä. Että sinne jos niinku liikenne jouduttu pysäyttää sen takia, mutta se oli sellaista, että voi helvetti, kun siis bändihän oli hitin päässä siitä, yksi hittilevy, niin. Että se olisi ollut stadionibändi, niin. Että se meni niin kovaa se juttu silloin niin. Siellä, ja me vedettiin tuollaisia 4000 klubeja koko aika täyttä, ja hillitön niin kuin keikkabändi maine, mutta se oli sitä yhtä hittiä vaille, että tulisi se, mikä soi joka paikan radios, niin sen jälkeen se oli stadionit se meidän areena. Just. Ja, mutta eivät halunneet päästää teitä pois myöskään tallista. Niin, no se on sopimus. Siinä niin. Mennään niin kuin purnaan, että miksi me tehdään niin. Tätä. Niin sitten me tehtiin jotain ihan paskaa niille, että tuossa on teille tilkkeeksi, että päästään irti. Niin just. Mongolian barbecue. Niin. Levy, mikä oli tällainen, no en mä tiedä mikä levy se on. Niin. Mutta niin. Ihan vaan täytetään ehdot, että päästään irti niistä. Mutta pääsitte sitten vihdoin irti. Muuttuuko se sitten paremmin? No sitten se meni jo sitten siihen kohtaan, kun mähän läksin 98 joulukuussa niin. Bändistä pois, että mä en enää niitä sen jälkeisiä vaiheesta just. Sitten niin hirveästi tiedostanut, että mitä siellä tapahtui. Just. Tota, sitten lähdit bändistä pois ja pomppasit mobiilipistekseen. Tota, puhutaan nyt tästä Wabbit-jutusta, eli siis tota, siihen aikaan kännykkä oli laite, jolla soitettiin ja tekstattiin, mutta sinä perustit yrityksen, joka teki ensimmäisen mobiilisovellutuksen. Tämäkin tuntuu niin kuin tänä päivänä tosi kaukaiselta. Joo. Ja eikö niin, että sekään ei ollut... Se ei ollut mikään niin kuin easy homma saada lanseerattua. Siis internetin alkuaikahan oli semmoinen, että jos halusi ladata kuvan Pariisista koneelle, niin nopeammin melkein lensi Pariisiin, kun se kuva ilmestyi siitä. Mutta eikö tämä ollut se, mihin sä törmäsit? Eli yritykset eivät ymmärtäneet, mikä on internet, mutta heidän olisi pitänyt ymmärtää, mikä on internet, jotta teidän palvelut olisi käyneet kaupaksi. Joo, siis oli siis se internet teki tuloaan ja mä innostuin siitä valtavasti, että tässä on mahdollisuus Leningrad-kaupoisille myydä T-paitoja ja levyjä niin kaikkialle maailmaa. Läksin sitten Pekka Paliin, niin mulle yhytettiin neuvomaan internetistä ja Pekan kanssa sitten meillä alkoi ideat röiskumaan ja loiskumaan ja tehtiin sitten
nettisivuja, me tehtiin Nokiallekin nettisivuja ja niin. Yhtäkkiä niitä huomioitiin maailmalla, että wow, näissä on ideat oikeanlaisia, nämä toiminnot. Niin. Siitä sitten touhuttiin ja säädettiin ja sitten kävi niin, että me oltiin Leningrad Cowboys-keikalla Nokian keikalla Cannesissa. Niin. Ja siellä Anne Larilahti, ihminen, niminen henkilö, tulee ja sanoi, että mitä siellä yksi tämä koko tekstiviesti näitä tyyppejä Nokialla, niin oli kehittänyt tällaisen, että lähetä tekstiviestin, sä voit hakea jonkun määrätyn pätkän internetistä, joka tulee sulle tekstiviestinä takaisin. Että laitetaanko Leningrad Cowboysin biisilista tähän yleisölle, että lähettäkää tekstari tähän, teille tulee niin. Tekstarina Cowboysin biisilista. No joo. Perkele, tehdään tämä. Ja sitten se soitteli joku sitten, sääti siellä yhtäkkiä se toimi. Ja ennen keikkaa sitten laitoin tekstari, hei meidän biisilista tuli, tämä on ihan mieletön. Mm. Sitten mulla välähti. Vuosi oli 96. Tämä oli 97 vai 97. Niin. Se oli pitkään se tekstiviesti oli niinku ainut semmoinen lisäjuttu puhelun lisäksi. No sitten saattoi olla 98 alku. Jotain siellä niillä nurkilla. Joo. No sitten niinku tärähti, että jumalauta, internet puhelimessa. Että sä saat internetistä tietoa puhelimeen. Hmm. Ja alettiin Palinin kanssa keksimään kaikenlaista, että mitä voi kokeilla, että sieltä tulee bussiaikataulu ja sitten Jope Ruonansuu, blondi vitsi, saat päivän aina tilattu ja yhtäkkiä nämä toimii. Niin. Ja saat hetkessä, meillä oli nörtti joka rakessa, hetkessä niin. Teki kaiken mitä halusi. Sitten me myytiin itsemme Radiolinja-nimiselle silloiselle puhelinoperaattorille, että laittakaa tällaisia tonne. Ja ne julkisti, saatiin sopimus, ne julkisti. Ask It-nimisen palvelupaketti, jossa oli 162 erilaista palvelua. Ja erilaista kysymystä saat heittää ja sinulle tuli niitä vastauksia. Niin, ne oli maailman ensimmäiset matkapuhelinpalvelut. Syyskuussa 98 julkistettiin 19. päivä. Just. Silloin lähti matkapuhelinpalvelut. Niin kuin se. Niin. Mä otan kameran itseeni, koska kysyn välillä. Tämä on kovan luokan tuotanto. Nyt kameralle suora. Mutta siis minkälainen muutos tämä oli, niin kun sä seilasit tohon aikaan teknologiayritysten toimistoissa pukumiesten kanssa? Oliko se helppo siirtymä? Niin kun, oliko heidänkaan helppo toimia ja miten sut otettiin vastaan? Oliko sulla kenties puku? Silloin. Niin ei, mä en ole koskaan nähnyt sua puvussa. Ei mulla puku, en mä sellaista sitten heti oman. Mä pidin sen rockarin imitsin. Joo. Se oli vähän sellainen, että siitä tulikin sitten, kun mehän sitten yhtäkkiä oltiinkin huomattava firma, alettiin palkkaa jengiä lisää, alettiin tekemään vielä niin kuin, että ensimmäisen maailmassa suunniteltiin, että heitettiin idea, että matkapuhelimessa voisi olla internetselain. Niin. Ja tämä on ennen Applea niin, ja iPhonea. Niin, kaikkea niin, ennen. Niin. Ja se oli sellainen, mitä kysyttiin kaikilta Nokian insinööreiltä ja professoreilta. Sitten Antti Piippo lähti meidän mukaan porukoihin. Hän avasi meille ovet minne tahansa. Niin. Niin kaikki, että kukaan ei ole ajatellut maailmassa tällaiset asiat. Te olette ensimmäisiä. Mm. Ja lähdettiin rakentamaan internettiä siis sitten puhelimeen ihan. Ja äkkiä lisää jengiä. 120 oli töissä meitä, mutta siellä oli siis kaikenlaisia ihmisiä. Siellä niin. Oli tosi kivoja ihmisiä, sitten oli tosi virallisia ihmisiä, sitten oli niitä, ketkä piti niin kuin siitä omasta ideastaan kiinni, sitten oli niitä, ketkä pölli sun idean. Siellä oli siis ihan sellainen kumma maailma, mutta kyllä mä olin varttunut niin kuin muusikoiden kanssa, että kyllä se määrätty ero siinä kyllä oli sitten. Niin. Että muusikoiden puolella ei ollut nyt kusettajia ainakaan ihan niin paljon. Niinpä. No, tuohan oli varmasti siis yksi parhaista bisnesideoista niin kuin tuohon aikaan. Mutta mihin se sitten kaatui? Oliko te liian edellä aikaanne? Eikö siinä kuin rahoitus loppu? Siis kaikki meni suunnitelmien niin. mukaan. Ja mehän tehtiin. Meillä oli aika huipputyyppejä maailmaltakin niin kuin neuvomassa. Ja siis se oli sellainen, että me oltiin hetken aikaa Suomen rajojen ulkopuolella, oltiin Nokian jälkeen tunnetuin firma. Niin. Et amerikkalaiset kirjoitti siellä niin. sensaatiosta, joka on valovuosia edellä. Niin. Ja tehtiin ja mentiin ihan sen suunnitelman mukaan. Joo. Mutta sitten
tuli umts-huutokaupat. Oh. Eli 3G-oikeuksia lähti huutokaupasta ostamaan firmoja. Mm. Ja sitten se niin kuin tapahtui jotain koko siinä IT-bisnespuolen kentässä. Kaikki mureni. Niin kuin, ja siellä oli sellaisia, että suomalainenkin operaattori lähti kisaamaan sinne ja vei sinne rahaa ydinvoimalan verran vissiin. Että antakaa mulle ilmaa, oli niin kuin se, tuossa niin, on rahat. Niin, joo. Rahat se bisnes. Mutta kaikki, ketkä rahoitti, pankit, sijoittajat, ketkä rahoitti IT-firmoja, laittoi hetkeksi hanatkin, että katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Että nyt keulii niin kuin aika pahasti. Just. Ja se oli just se, kun ne luvatut rahat, mitä eri firmalle oli luvattu, ei saanutkaan niitä rahoja. Niin. Siinä meni, muistaakseni, 150 000 firmaa ympäri maapallon nurin. Just, se oli tämä internet-kupla. Niin, siitähän lehdettiin, että niin. IT-kupla puhkesi. Niin. Mutta siis ihan terveitäkin firmoja. Mekin mentiin ihan sen mukaan. Me kesäkuussa haettiin itse itsemme konkurssia. Meillä oli 120 ihmistä töissä. Niin. Ja isot tilat tuossa Helsingissä, Singaporessa toimisto, New Yorkiin, Lontoota oltiin avaamassa. Just. Niin ei vaan ole rahaa niin edes tunniksi niin pärjätä siinä. Niin haettiin itsemme konkurssiin. Ja se oli niin kesäkuussa, kun se tuli se konkurssi, niin syyskuussa se firma olisi tuottanut enemmän kuin mitä palaa rahaa, koska meillä oli paljon jo toimivia bisneksiä niin. Filippiinejä myöten. Niin. Se harmittaa se pikku gäppi, että siinä että siitä ei selvitty, kuukauden. Koska meistä ennustettiin, että meistä tulee tällainen mahtifirma maailmaan, oli niin kuin monet niin. Ennustukset, että niin oikeita asioita tehtiin. Niin. Rapid pushes all the right buttons, lukee näissä alalehdissä. Niin, just joo. Lehdissä, ja, joo. Mutta se nyt meni sitten sillä lailla. Ja sitten sä oot vuosikausia sen jälkeen joutunut katsomaan sivusta, kun muut tekee näitä asioita, mitä te visioitte, eiks niin? Joo, kyllä. Ja, mutta ei se niinku paskaaksi noita niinku muistelemaan. Niin. Niin, joo. Turha niitä on niinku jäädä rähmälleen siihen miettimään niitä asioita. Tässä on tämä elämä kiellettävänä kuitenkin. Totta. Mutta silloin kirjastasi luin, että hyvinvointisi oli hieman koetuksella siinä konkurssiaikana. No olihan se, katsotaanko sellaista aikaa, kun sitten etittiin rahoittajia ja sitten aina oli toivo, että joku iso italialainen operaattori niin. Lähtee satsaamaan tai ostaa koko firman tai niin. Mitä tahansa. Ja, niin oli sellaista, että sä et tiedä, että myydäänkö tämä firma huomenna niin, että mä saan siitä 4 miljoonaa vai joudunko mä laittamaan 200 000 euroa sijoittaa siihen itse omiin rahoin lisää. Niin. Että se on huomenna. Huomenna on tällä, joko tulee 4 miljoonaa tai mä laitan 200 000. Niin just. Ja tällaisessa niinkö, ja sitten 120 ihmisen työpaikat, ja siis meillä oli tosi sitoutunut henkilökunta, niin. Me kaikki usko siihen meidän unelmaan täysillä, niin se meni jopa niin pitkälle sitten, että ei enää nukkunut öisi ollenkaan. Stressi oli liian kova, niin sitten joku lääkäri määräsi mulle näitä mielialalääkkeitä, ja mä niitä sitten aikainen särvi ei enää missään tunnu, mutta yksi päivä sitten, että no ei enää tunnukaan huolet missään. Niin. Et samat huolet siinä oli edelleen, mutta niihin pystyi niinku ajattelemaan vähän niinku ulkopuolisena niitä sitten. Mutta sitten jossain sellainen Colorado-ravintola tuossa Unionin kadulla, missä olin osakkaana kanssa, niin ollaan siellä ja oliko se Markus Selin, kun kysyi vaimolta, että vetääkö Mato jotain nappeja. Mä olin ihan ääli, joku otti pari kaljaa, niin ne vaikutti sen, että joku sellainen ihan hölmö. Niin. Mä lopettin ne siihen, sitten enkä ole sen jälkeen sellaisia koskenut, mutta ehkä hyvä niin. Hei, kerro tämä, jos mennään mukavampiin aiheisiin kuin konkurssiin, niin kerro tämä kohtaaminen rollareiden kanssa ja tämä vodkapullo Keithille tarina. Joo, no silloin sittenhän oli Leningrad Cowboys olut, mitä tiedettiin, Voodoo Lounge-kierto oli, oliko se 96 rollareilla. Valtava semmoinen lavarakennelma, muistan sen. Joo. Niin 94 hän muun muassa
rollarit oli sitten juonut cowboys-olutta New Yorkissa tässä MTV Video Music Awardsien niin, loppubileissä. Ne oli juonut sitä, ja, eli ja Koffi oli yhtenä Suomen sponsorina sitten niin stadionikeikalla. Niin ne oli toimittanut Koffi sitten takahuoneeseen Leningrad Cowboys-olutta. Joo. Et bändillä on sitä, siellä oltiin ollut yhteisesiintyminen, kun ollut tiesivät taatusti bändin. No sitten oli Leningrad Cowboys vodka myös siihen aikaan. Niin. Ja mulla oli himas sitten oli niitä joitakin pulloja, mutta mä otin sitten 3 pulloa kassiin, kun mä lähden konserttiin. Niin. Et mä koitan, jos mä saan ujutettua näissä takahuoneissa sillä, kun mä tiesin, että meillä tulee tällainen meet and greet, jossa että on määrätty porukka Koffi sponsorina saa viedä yhteen huoneeseen, niin rollarit tulee moikkaamaan. Ja. No, mulla on kassis 3 pulloa vodkaa, jotenkin sain ne sieltä portit läpi, en muista enää miten, mutta jotenkin ne meni. Ja on sitten siellä odotan, ne tulee siihen huoneeseen pelmahtaa ja siinä tulee ens toi Ronnie Wood tulee siihen eteen. Mä sanoin, että Ronnie, katsi, se oli ihan Leningrad Cowboys vodka. Se näyttää Charlie Wattsille, että kato mitä ne täällä on. Ja sitten, ooo, ja no mulla on sullekin tässä pullo. No sitten se tulee Mick Jaggerkin sitten tulee ohalle. Sillekin näyttää ja ei muuta kuin, no tossa on sullekin. Ilmanen vodka tuntuu kelpaavan. Mutta sitten loppui ja sitten Keith Richard seilaili siellä, se oli ihan omissa maailmassa. Se meni siellä ympäri huonetta ja sitten tilanne meni ohi, ne lähtivät sitten niin pois. No sitten me mennään Koffin tuonne VIP-telttaan niin juomaan olutta. Ja naureskellaan, että oli kiva tavata Rolling Stones tuossa ihan kätellä, niin kätellä tyypit. Niin sitten tulee näitä walkie-talkie-jätkiä. He's here, we found him. Sitten tulee, että ootko sä se tyyppi, jolla oli ne Leningrad Cowboys-vodkat? Joo, niin joo, mitäs sitten? Niin. Onko sun lisää niitä? On kotona, mutta miten niin? Keith Richards on raivoissaan. Että hän on ainoa bändin vodka jo, ja hän ei saanut tuota pulloa, että se on raivoissaan. Että voidaanko me hakea sut kotona? Mä asun silloin Mankkalla. Ne. Onko se kaukana? No 15 minuuttia. Sitten puhun niihin puhelimiinsa vähän aikaa. Sitten tuli Audi siihen eteen. Ne. Ja sitten tuli tällainen, niin kuin Mooses lähtee meren yli, niin kuin järkkäritti kesällä, että se Audi lähti ja kovaa siitä. Sitten se jatkaa jo länsiväylään niin kuin sellaista ihan järjetöntä vauhtia ja puhuu koko ajan ihan johonkin walkie-talkkeihin. Ja me mennään meidän himan eteen. Mummo oli siellä katsomassa lapsia ja koiraa. Mä menen ovesta sisään. Moi, mä tulin hakemaan vodkapulloa ja läksin näkkiä takaisin ja autolla. Ja taas tullaan takaisin stadionille, se puhuu jo sieltä kaukaa, että nyt ollaan tulossa. Ja taas se Mooses menee Punaisen meren läpi, niin kuin aukko tulee ja päästään suoraan siihen päkkäreiden siihen ulko-ovelle. Ja sit mut juoksutetaan, että nyt sen sun pitää itse viedä se, sun pitää itse viedä sen ja selittää sille, että Keith arvostaa sitä. Niin. Ja sitten päästään siihen ovelle, se viimeinen ovi, missä on bändi takana. Ja nyt täällä on tää, koputtaa joku, että täällä on tää kaveri tämän vodkapullon kanssa. Niin se tuli se naismanageri, mikä se joku Liisa, joku sen Keithin oma manageri, sanoi, että se oli sellainen, että jotta nyt tänne ei enää mene kukaan niin vähän konserttia aikaa, mutta no sitten no, tämä vodkapullo, niin että tämän kaverin pitäisi viedä se, ei nyt ei tule enää kukaan, mutta mä ei anna tämä Keithille, mä annoin sen vodkapullon sille. Ja sitten se ottaa siihen kiittää ja laittaa oveen kiinni. Kaikki on bitch, ne näyttää keskisormissa. Kaikki oli ihan, että sun olisi pitänyt se sinne viedä. Hei, mä oon ihan onnellinen. Mä sain tästä tarinan itselleni. Tää riittää mulle. Hyvä. Hän sai sen vodkapullon. Nyt mä otan taas kameran itseeni. Tää leikkaus on... Tää on täydellistä. Tää on täydellistä. Jos joku vieläkin epäilee, että jotain pikku marginaalijuttuja teitte, niin tämä MTV Music Awards, minkä mäkin katoin telkkarista, niin siis te olitte siellä. Rollarit, Madonna, Michael Jackson, Aerosmith, Rem, Beastie Boys, Bruce Springsteen muun muassa. Niin, Tom Jones, Michael Jackson. 250 miljoonaa katsojaa. Muistan, teidän, mä en muista mikä biisi, mutta muistan loppuspeaking, se oli tämä Thank You Very Many. Se oli Sweet Home Alabama. Sweet Home Alabama. Muistoja tuosta keikasta. Eikö, toihan olisi voinut, jos levyyhtiön tuki olisi ollut, niin olla semmoinen niin kuin kortti stadion keikoille jopa Jenkeissä, eikö niin?
No siis ehdottomasti, mutta kun ei, niin ei. Kun ei, niin ei. Ne ei tehnyt, ei mitään, ei siis pienintäkään tiedotetta lähetetty tästä mihinkään suuntaan maailmaa. Me itse järjestettiin tämä koko juttu, että päästiin sinne, että se oli oma toimityötä. Tai siis meihin otettiin yhteyttä ja sitten hoidettiin itse se asia. Mutta oli se aikamoinen show sitten, että meillä oli, oliko meillä 80 venäläistä oli niinku kuorossa ja ne oli jälkeenpäin kuultiin, että ne oli halunnut sellaisen, että joku oli selittänyt jollekin, että ne oli todennut siellä itse, että heillä on tämä ohjelma aika tylsää, niinku nämä bändit tulee esittää niinku hittibiisissä ja poistuvat, että pitäisi olla jotain todella veret seisauttavaa, että pyydetään tämä kauboisia punarmeijan kuoroja. Ja se oli ollutkin sellainen, että se oli herättänyt hyvän huomion siinä. Joo. Mutta sitten tietysti siellä pyörittiin näiden maailmantähtien kanssa siellä ja muun muassa meidän nämä traktorikitarat, mitkä on Vanerissa tehty, ne oli samassa kitarastäkissä siellä kitarahuoneessa, missä oli rollaretin kitarat, ne oli niiden päällä siinä. Siinä, mutta sitten ne loppubileet, ne oli sellainen huima juttu, kun ne oli Bryant Park, mikä on keskellä New Yorkissa puisto. Niin sinnehän oli vaan sitten, tuli nämä artistit ja kutsuvieraat, ketä lie oli sitten pääs sinne. Niin, eli, mut pirusti oli porukkaa ja siellä oli yksi ainoa esiintyjä. Ja se oli Leningrad Cowboys ja Punarmeijan kuoro. Just, ja enemmän kuin yksi biisi. Ne vedettiin koko keikka siinä. Ja sitten myös niin, että nämä kaikki maailmantähdet, ne joi Leningrad Cowboys olutta. Me oltiin lähetetty sinne muutama lavasta tavaraa aikaisemmin. Niitä kittasi, katso bändiä. Bändejä oli kiva olla keikalla, kun tuolla tuttuja naamoja tuossa eturivissä. Eikö teillä ollut Delilah-biisi ja Tom Jones oli siellä? Joo. Sitten vedettiin Delilah ja Mari-Renna Jorehan laulaa sen aika komeasti. Kyllä Tomppakin niin, hienosti sen vetää. Mutta sitten keikan jälkeen Tom Jones tulee backkärille ja on ihan niin kuin leikisti raivoissa, että missä on se jätkä, joka laulaa Delilahn paremmin kuin hän. Ja sitten Jore oli silloin kusella ja bajamajat oli aika kaukana ja se varmaan toivui ikinä tästä traumasta. Ja siitä tuli sitten, että Tom Jones tulee etsimään häntä. Eikä jäänyt odottamaan, että tullaan bajamajasta. Jore tulee kuselta jokin kysyy, että arvoin Tom Jones kävi etsimään sun. Mitä? Mutta kun Suomi Rockin kansainvälisistä menestystarinoista puhutaan, niin Leningrad Cowboys ohitetaan. Tämä on itsekin huomannut, mutta sä olit kirjaas laittanut sen. Eli siis tietenkin Hanoi Rocks muistetaan mainita, mutta sitten siirrytäänkin jo Himmiin ja Rasmukseen ja Nightwish ja niin päin. Teidät on ohitettu. Onko siihen joku syy? Onko kahnausta lehdistön kanssa vai mitä? Miksei sitä on noterattu niin kuin Suomessa? Se on varmaan sellainen niin kuin sliippariperuja jollain lailla, että sen ajan kriitikoille ja ketkä lehtiin kirjoitti, niin Sleepy Sleepers ei ollut oikea bändi. Se oli vaan joku remuryhmä tuolla, remu väärä sana, vaan rymyryhmä. Ja huumorimusiikissa on ylipäätänsä vaikea. Silloin se oli joku tällainen jäänyt päälle. Ja sittenhän kun Leningrad Cowboys lähti menestyä maailmalla, niin ei me edes viittitty kellekään suomalaisille medioille edes kertoa mitään. Meillä oli yksi aika, että me ei annettu kenellekään mulle haastattelua kuin Juho Juntuselle. Se oli ainoa, kelle annettiin haastattelu. Todettiin, että ne menee aina pieleen jotenkin, että ei kannata, että ihan turhaa rimpuilla noiden kanssa. Että se oli aina sellaista vähän niin kuin, jos sä halusit olla hyvä lehtikirjoittaja, niin sä et niin kuin sillä käynyt kehumaan Sleepy Sleepersiä. Just. Ja sitten siinä menikin muutama vuosi sitten, tuolla kierrettiin, ihan vedettiin täysiä tupia ympäri maailmaa. Roskildea myötä. Täällä ei kukaan kertonut mitään. No Roskildehan oli sitten, mutta se oli sitten jo, oliko se 97, sittenhän me oltiin jo täällä niin kuin jollain lailla kirjoitettu, että kova on sukseen ja meininki tuolla. Mutta se Roskilde oli, meillä oli Punarmeijan korolaisia muutamia mukana ja me oltiin sunnuntailla viimeinen bändi. Jolloin suomalaiset toimittajat olivat lähteneet jo kotiin niin sunnuntai-iltalennolla. Mutta yleisö jäi. Siellä oli kaikki paikalla. Oliko se nyt 90 000 vai mitä siellä oli sitten sitä jengiä. Ja vetästiin
sellainen keikka, se siis lähti niin, niin lapasesta kuin voi olla niin kuin positiivisessa mielessä, niin että toi Roskilden pomot tulee, ne päälliköt tulee sinne, sanoi, että tämä oli kaikkien aikojen kovin keikka Roskildessa. Just. Eikö siinä ollut niinku, sadehaastetta? Joo, siellä tuli rakeita ja sateita, mutta niin kääntyi, ukkonenkin oli, se kääntyi niinku niin positiiviseksi. Ne tuli sellainen, kun tulee se sellainen massahysteria tavallaan niin siinä. Mä muistan aina sen, kun oli lavalla se jumala-olo itsellä, niin että kun mä vähän puristan kättä näin, niin ne tekee noin, että kun mä vähän avaan, niin mä vapautan niitä. Et mä tein sille yleisölle, mitä mä halusin, niin kuin sellainen fiilis, kun tulee joskus, niin kuin tiedät esiintyneenä, sä saat joskus täydellisesti haluun koko jutun. Joskus jatsissakin käydin. Silloin mä muistan se aina, se oli sellainen, ihan, mä oon jumala, että nyt nämä pomppaa, kun mä sanon, että pompatkaa, niin ihan peräriviä myöten. Ja sitten mä olin vielä yksi puhetilaisuus paljon sen jälkeen, mä olin jo lopettanut bändissä. Mä olin puhumassa jossain ja sitten siellä oli tapahtuman järjestämisestä oli tämä tilaisuus. Niin. Siellä yllättäen mut esitellä, että on tässä Roskildesta tämä pomo, että se tulee puhumaan Roskilden järjestämisestä. Niin. This is Matto Valtonen from Leningrad Cowboys. Oh, Leningrad Cowboys, the gig, se sanoi mulle vielä silloin, että se keikka. Että se oli se, että he muistaa, että se oli se keikka, niin että sitä kovempaa ei ole kukaan vetänyt siellä. Olisi ne kotimaan toimittajat voinut jäädä sinne. Mutta niin sitten tullaan tähän. Niin. Niin sitten lehdissä artikkelit Roskildesta, meitä ei edes mainittu. Niin. Että siellä Suomessa, kuka ei edes maininnut, ne puhuu jostain etnobändistä, joka oli jossain teltassa ollut. Että siellä oli loistava suksee, että oli jopa 15 ihmistä, niin kuin tällä vähättelemättä tätä. Niin. Etnobändiä, mutta siis ne jutut oli tällaisia jostain ihan pienistä tapahtumista siellä, tärkeistä tietysti nekin, just. Mutta meitä ei edes mainittu missään. Niin. Se oli joo, kiitti vaan. Onneksi on näitä podcasteja, missä voi se mainita. Hei, kuka löysi Nokia-tunen? Onko sulla tietoa tästä? Meillä ei ole tekemistä sen kanssa. Se on jostain biisistä, se joku se pätkä. On biisi, joo, se on Tarrega, se on siis espanjalainen kitarasävellys. Nykyään tituleerataan, että se on maailman soitetuin sävellys. Joo, saisin yhdellä puhelinsoitolla selville, keneltä se, kuka sen idea heitti sinne, mutta mehän tuotaisiin Säkkijärven polkat ja nämä tuli niin meidän kautta sitten soittoa. No sekin oli kohtalaisen suosittu soittoääni. No, noiden aikojen jälkeen sä oot tehnyt pienempiä juttuja, jos nyt jarrumies Lindabäellä lasketaan pieneksi jutuksi. Sitten siis Pyhä Unplugged ainakin kuuluu mainita. Hieno festari, missä olen itsekin käynyt. Minkälaisia projekteja sulla on tänä päivänä? Mitä sä puuhaat? No me tehtiin matkailuprojektia tuossa vuosikausia, mutta nyt tuonne Lappiin siis se oikein valtava juttu oli suunnitteilla, mutta se on... Oliko se tämä filmi, elokuva? Jouluvaltio. Aa, siis okay. Oma valtio joulupukille, se oli se idea siinä. Just. Ja ihan oikeasti oltiin suunnitteet, että tulee valtio valtion sisälle. Niin, mutta, niin kuin Vatikaani. Mutta, niin, että se oli vähän tällainen, mutta sitten tuli pandemia ja sen jälkeen se on vähän niin kuin ollut vaikea herätellä uudestaan. Mutta siinä mä tein vuosikausia töitä, mutta... Ei mua kaduta se, niin kuin vaikka se turhaa työtä onkin sitten ollut. Mihin se olisi tullut noin niin kuin maantieteellisesti? No meillä oli 8000 hehtaaria Rovaniemen lentokentän pohjoispuolella varattuna tätä varten. Just. Ja 8000 hehtaaria sojantona. Niin, voisiko se olla, että se vielä kuitenkin tulisi vai pandemia meni? Tämä kenttä muuttui erilaiseksi. Just. Meillä oli tulossa kiinalaisia rahoittajia muun muassa sinne paljon, mutta nyt se jotenkin, mä en enää jaksa sitä, niin kuin rimpuilla, jos joku jaksaa, niin jaksaa, mutta tai mulla on ainakin sellainen välivuosi, sanotaan, hengähdänpä tässä vähän. Joo. Vähän ja nyt mä tässä on pikkuhiljaa 6-8 kato taulussa, niin ei enää jaksa sellainen lähtee kaikkeen mahdolliseen mukaan. Et näytä päivääkään vanhemmalta kuin 67 ja 3/4 vuotta. Se kuuluu heittää toi ikivanha vitsi. On tosi jotain kaikenlaisia pikkusuunnitelmia erilaisista mitä liian, mutta mä oon ollut vähän sellainen, että tehdään ensin ja puhutaan sitten. Niin just. Ne,
samaa noudatti Jean Sibelius. Hän ei koskaan puhunut sävellyksistään. Viimeinen aihe ennen loppukysymyksiä. Kaikki, siis alleviivaan kaikki, kohkaa nyt chat GPT:stä. Eli tekoäly tulee, ja sä muistat sen ajan, kun internet tuli, minäkin muistan sen. Ja musta nämä on muuten mainioita nämä hetket, kun siis se oli iso asia, kun internet tuli, ja sitten meni muutama vuosi, ja olihan se iso asia, mutta sitten tulee niinku tutkimus, että okei, että 93% internetin liikenteestä onkin pornoa. Se on semmoista, että tulihan se ja mullisti kaiken, mutta sitten kun oikein tarkastellaan, niin se pokeaa. Mutta siis joo, sullakin on puhelimessa varmaan näitä. Me nauretaan nyt näille ChatGPT:n ilmiselville virheille, mitä se tekee. Mullakin on täällä se tekstari, missä oli kysytty, kuka on Mato Valtonen, mutta siis ja nyt mä oon kuullut jo biisin, jonka ChatGPT on tehnyt. Mä oon kuullut jonkun Beatles-biisin, minkä Freddie Mercury laulaa. Ja nämä on hämmästyttäviä. Mutta siis osaat sä niinku laittaa tämän mittasuhteisiin? Minkälainen mullistus on nyt käsillä, millä me nyt hymyillään? No siis pikkusen pelottaa tuo juttu, että minkälainen Pandoran lipas me ollaan avattu nyt, niin. Että mitä kaikkea se tulee tapahtua. Tänä aamunahan on näitä Ylen aamulähetystä katoin, niin siellä joku just, niistä puhuttiin tästä digijutuista, niin joku siellä sanoi sen, että kun yksinäisyys on lisääntynyt valtavasti, ja osa syy on nämä somelaitteet, jotka on lisännyt yksinäisyyttä paljon, niin nyt sinne nauraksilla, että nyt on niin kuin, että tekoälystä tuodaan sitä, joka poistaisi yksinäisyyden. Eli tämä on vähän kuin vanha krapulakikka, että sillä se lähtee, millä se on tullutkin. Ne. Mutta että ne. Toivotaan, että siellä on jotain valoa tunnelin päässä. Mutta mä oon, vaikka olen sitä internetin alkuvaiheessa ollut kehittämässä asioita, niin mä oon näiden hyvin varovainen ollut näiden somejuttujen kanssa, kun mä oon katsonut, mitä ihmisille tapahtuu niiden kanssa. Mm. Kaikki vaan räplää sitä helvetin puhelintaan aamusta iltaan, ja ne niin kuin katoaa jonnekin. Niin mä en ole koskaan mennyt Facebookiin, enkä näihin muihinkaan, enkä mene. Just. Et mä edelleenkin joka päivä mä soitan 700 ihmiselle, että mitä mä oon syönyt tänään. Se on niin kuin mun tapa, en lähetä kuvaa siitä. Niin just. No otetaan nyt kuitenkin, täällä on siis parhaat palat. Mato Valtonen, siis ChatGPT-vastaus. Hän on tunnettu erityisesti yhteydestä CMX ja Ultra Braa. Tämä on ihan uutta tietoa. Ja toinen vastaus on, että suomalainen muusikko on runoilija. Hän on soittanut yhteydessä Silmänkääntäjät ja Mamba. Et siis, no, mulla on taas siis tällainen teoria, koska siis luovalla alalla mehän tietenkin pelätään, että meitä ei enää tarvita. Mulla on tämmöinen pelastusliivi tähän asiaan on se, että siis Bach, Mozart, Beethoven, ne siis ajassa, jos ei ollut sähköä, ei mitään, ei penisiliiniä, ei siis lääketiede, kaikki nämä oli myöhässä, mutta siis ei ollut vielä kehittynyt, mutta nämä kundit niin kuin teki ihan uskomattomia partituureja, siis silloin oikeasti niin kuin kynttilän valossa, niin kuin 100-200 vuotta ennen kuin teknologia lähti kehittymään, niin ei nyt jumalauta yksi niin kuin ChatGPT voi yhtäkkiä sit viedä niin kuin duuneja, varsinkin kun se on niin kuin saman ihmisaivon tuote, koska Ei se ei voi mennä ainakaan mitenkään tosi nopeasti sen niin kuin yli. Onko tämä semmoinen, niin että siis mä voin niin kuin tuudittautua syvään uneen joka ilta tällä? Sehän yhdistelee olemassa olevaa tietoa. Niin. Sitähän se yhdistää. Totta kai siellä on valtavasti kaikenlaista tietoa niin siellä käytössä, mitä se saattaa yhdistellä. Mutta mikä sen luovuus on? Niin. Niin se on sitten luovuudessa pitäisi jo sit yhdistellä niin, uudella tavalla. Niin. Joo. Kyllä. Ehkä mä vielä pärjään ilman unilääkkeitä tässä. Onko sulla jotain aiheita, mitä sä haluttu, vai mennäänkö loppukysymyksiin? Ollaanhan tässä nyt käyty jo aikamoinen kakku läpi. Ne onhan tässä. Onhan tässä käyty. Niin. No, onko maailma
mennyt sinun mielestäsi sinun elinaikanasi parempaan vai huonompaan suuntaan? Se on sekä että. Tämä on niin kuin kaksiteräinen miekka, että me ollaan saatu, niin kuin mä oon 5-5 syntynyt ja mä oon omasta mielestä ihan yhteen parhaista sloteista ihmiskunnan historiassa syntynyt, että sen parempaa ei voi olla hetkeä. Niin. Eli mä oon tuolta niin kuin hevoskärryistä päässyt tähän nykyaikaan. Mm-hmm. Silloin oli, auto oli harvinainen ja kaikki, on tullut kaikki televisiot, on tullut musiikit, on tullut kaikki terveydenhuollot, eläkkeet, lapsilisät. Siis ihan järjettömästi tullut tavaraa. Joo. Ja ylellisyystuotteita, saa päästy matkustelemaan. Mun isoäiti ei käynyt missään. Niin. Loimaan ulko, Turussa taisi käydä 70 kilsaa pisin matka. Ja vanhemmat kävi muutaman kerran ulkomailla. Itse on päässyt kaikkialle ihan tosta vaan. Ja niin. On niin kuin, jos ajattelee, että niille olisi kertonut, että joku päivä kato, mennään tuosta Pariisin yli, otetaan kahvia, konjakkia, tiramisu siinä ja katsellaan sieltä maisemia, niin ei semmoista voi olla, mutta se on ihan arkipäivää. Niin. Arkipäivää, että niin päässyt kokea ihan järjettömästi. Ihan siis sellaista, mitä, mutta sitten se toinen puoli. Hmm. Kun me ei olla alusta saakka oikein ymmärretty, että miten täällä pitää olla harmoniassa niin tämän luonnon, tämän kaiken ympäristön kanssa, että miten me ollaan vaan otettu sieltä ja nautittu siitä, kulutetaan, että mä luulen, että meidän lastenlapset, ne tulee kiroon meidät syvimpään helvettiin, mitä mistään löytyy, ihan siitä, miten täällä elettiin kuin pellossa, ai pellossakin se on väärä sana, mutta, mutta en tiedä, tässä on itselle tullut noin luontoarvot paljon tärkeämmiksi ja vähän miettii, miten täällä yrittää elellä. Ehkä joku katumus sit siitä, niin kuin krapulla siitä menneestä elämästä. Mutta kyllä ja siksi kuljet julkisilla Lohjalta Helsinkiin. Niin, silloin kun on mahdollista, mä menen julkisilla ja meillä on kaikki lajitellaan, kaikki kompostoidaan ja on, kaikki lamput on LED ja autot kulkee sähköillä ja on maalämmöt. Ja tällaisia, että niin kuin yrittää edes. Ja vaimo on innokas luontokuvaaja, niin sen luontosuhde tullut paljon läheisemmäksi. Kun meitähän nyt alkaa olla aika paljon niin luonnonkin kanssa ihmisiä, jotka ne ei edes ymmärrä sitä, mitä ne ei ymmärrä. Niin, sen, niin irtaantuneet tästä luonnosta. Kyllä, puhumattakaan Aasian kymmenien miljoonien kaupungista. Niin. Joo. Miten rentoudut? Jaa, perhokalastus on yksi loistava rentoutumiskeino ja sitten meillä on tosiaan se retkeiluauto hommattu tosi jotenkin vuosia sitten. Mikä 30 ylämäkeen. Se kulkee, se oli se eka, sen pitää kulkea, se pysyy liikenteessä mukana täysillä, ei mitään ongelmaa. Ongelma on tehokas moottori, niin. Oli se lähtökohta, että ei varmaan jäädä jumiin mihinkään, mutta siis, että se sopii mun perhokalastukseen, vaimon luontokuvaukseen ja sitten tykätään tuossa mennä erilaisille lintutorneille tuossa hämmästelee niin. Maailmaa. Ja se on tosi, tosi kivaa sen kanssa mennä. Hyvä. Mitä tapahtuu kuoleman jälkeen? Siis sinulle. Varmaan poltetaan ja laitetaan maahan. Ja mä en usko mihinkään. Mä oon sellainen, että mä en jaksa uskoa, että jotain ratkaisevaa tapahtuisi, että Paratiisi, niin, no, niin. Mulla on just sillain vähän, kun mä oon miettinyt niitäkin, kun joillakin on sitten näitä erilaisia vaihtoehtoja. Mulla se on ihan ok, mä juttelen mielellään kenen kanssa mistä vaan niin. ja hyväksyn, niin, jollakin on toisella ajatus. Mutta sitten kun mä, joku alkaa puhua vaikka niistä taivaasta, mä kysyn, onko siellä eläimiä. Jos sanoo, että ei ole, niin sitten mä en ainakaan halua sinne. Siellä on vaan ihmisiä, koska ihmiset on niin paskoja suurin osa kuitenkin loppupelissä että ei missään nimessä sitten. Mutta sitten jos siellä on eläimiä, niin sittenhän siellä pitää olla kaikki muurahaisetkin ja itikat, mitä täällä on ikinä elänyt. Ei ne ole syntiä kuitenkaan tehnyt. Niin sitten se on aika tukkonen paikka. Se on aika tukkonen paikka. No, mutta nämä on tällaisia, kunhan nyt pyöritellään tässä. Joo. Näitä on hauska jokainen pyöritellä. Saa ajatella näistä. Meillä on uskonnon vapaus. Jokainen saa uskoa mihin tahansa ja mihin haluaa. Ja mulla se on ihan ok. Kyllä. Hei, kiitos juttelusta. Oli mainiot jutut. Kiitos. Yeah.